Me Soil Foodilla ollaan rakennettu teollisuuden kanssa konkreettista ja kannattavaa kiertotaloutta Pohjoismaissa nyt 10 vuoden ajan. Tänä aikana teollisuuden sivuvirroista on jalostettu yli 2 miljoonaa tonnia uusia, korkea-arvoisia tuotteita maatalouteen sekä teollisuuteen. Nyt me ollaan ottamassa seuraavaa askelta. Investoimme Loviisaan jalostamon, jossa valmistamme uniikin kalkkituotteen Pohjoismaiden markkinoille teolliseen käyttöön. Perinteisesti sammutetun kalkin eli kalsiumhydroksidin valmistuksessa syntyy yli 900 kilon hiilidioksidipäästöt tuotetonnia kohden. Meidän Nevera kiertotalouskalkin päästöt jäävät alle 20 kilon tonnilla. Tämä tarkoittaa, että Nevera aktiivikalkin päästöt ovat yli 95% pienemmät kuin vastaavien neitseellisten tuotteiden. Loviisan jalostamon tuotanto voi siis vähentää ensimmäisenä vuotena yli 5 miljoonaa kiloa hiilidioksidia. Teollisuudessa on nyt aika nähdä kalkki kilpailuetuna. Me lähdemme Soil Foodilla siitä, että me tarjoamme markkinoiden houkuttelevimmat kiertotalouspalvelut ja tuotteet myös tulevaisuudessa. Uusi Nevera-tuotteemme ei ole ainoastaan vähäpäästöinen. Se kestää laadussa vertailun neitseelliseen sammutettuun kalkkiin. Ja tästä me olemme erityisen ylpeitä. Vielä 10 vuotta sitten käytetty raaka-aine nähtiin jätteenä. Nyt siitä tehdään ratkaisu, joka tuo teollisuudelle päästövähennyksiä ja kustannustehokkuutta.